Góret szélemet. Gaua satutti itsensä pahasti. Hän taisteli muita vastaan. Hän juoksi ja tippui alas maahan. Sitten hän kuoli, kunnes yksi niistä, joita Gau vastaan taisteli, niin otti ja nosti Gauan ja sanoi kaikille, kaikki näkee, mitä me voisimme tehdä tälle tytölle. Anteeksi, mutta hän on kyllä nainen, hän on 9-vuotias. No ei siellä ole väliä, haluamme vaan tietää, miten voimme selvittää sen, että Gaua muutetaan meidän tyyliseksi. Hyvä on, viedään hänet labraan. Mutta asiasta kolmanteen, mitä meidän pitäisi niinku tehdä, että silmät muutetaan? Joo, ajattelin aivan samaa. Okei, no, eli me viedään hän labraan. Okei, mutta milloin? Milloin me viedään hän labraan? Tänään. Sitten yksi lääkäreistä laittoi kauan makaamaan. Ja Gaualla oli silmät kiinni. Sitten lääkäri sanoi, että mietti, että itse asiassa voisin muuttaa hänen silmät. Hänellä on nyt ihan normaali sit silmät, ihan mustat tai siniset. Niin lääkäri sanoi, että eli me muutamme Gauan nyt samanlaiseksi niin kuin me. Hyvä on. Mutta okei, tehdään niin. Gauan silmät muutettiin kirkkaaksi. Mutta asiasta kolmanteen. Kun Gaua muutettiin, hänen kehon sisälle tuli ihminen. Se sanoi sen ihminen Gaualekaan mielessä. Se ei ollut mikään vitsi. Gau vähän säikähti asiaa, että miksi minulla on kehon sisällä ihminen, sano, tai sanoisimmeko sillä nimellä sinua nyt, että se on toinen ihminen kehon sisällä, mutta ei se ole vaarallista, vai ei muka ole vaarallista, sanoo Gaua. No ihan sama, ei sillä enää väliä ole, mutta tämä keho tappelee minun kanssani, niin, mutta silti voi sen kanssa elää. Elää. Miksi te teitte minulle tämän? No, ei siihen ajateltu vastata. Mutta mene nytten. Okei. Mutta milloin me saamme tämän mielen pois mun päästäni, mielestäni? Milloin me voisimme ottaa sen henkilön pois mun kehon sisältä? Emme milloinkaan. No jo on. Markkinat. No hyvä on. Mieltä menen. Mutta minä en pidä minun kehostani, kun sen sisällä on toinen ihminen. Niin. Mutta sen me voimme, että se on tyttö, joka on sun kehon sisällä. No, jo on. Miksi te laitatte minulle tällaisen mun kehon sisälle? No, voisimmeko sanoa tällä kertaa, että emme sitä koskaan kerro sulle?